Joo, siis mulla on tämmönen ihana kirpputorilöytö. Ja mä oon tykännyt tehdä, mä oon monta vuotta tehnyt tällä kapistuksella näitä punajuuria, koska ei tarvi leikkuulautaa sotkea ja toi on tosi kätevä. Kypsät punajuuret leikkaantuu tuolla kuutioksi tosi kätevästi. Mä halkasen noin isot punajuuret 3 osaan ja pienemmät puoliksi ja joskus niitä menee ihan vierekkäinkin siihen, mutta tää on kyllä ollut kätevä ja mä oon tykännyt. Ei hirveästi sotke, ei mene leikkuulauta likaiseksi, eikä ne lennä hirveästi pitkin pöytiä. Tää on ollut kyllä tosi kätevä. Tosi kätevä kirpputorilöytö. Ja mä tosiaan teen nyt 2 kiloon punajuurta tän säilykepunajuuren, maustetut punajuuret jouluksi. Koska tuohon kattilaan, mikä mulla on tämmönen iso kattila, se on iso kattila, niin siihen ei mahu kiehumaan kerralla kuin 2 kiloa punajuuria. Ja mä käytän semmoista valmista punajuurisäilöntäpussia. Niitä on erilaisia myytävänä kaupassa, mutta tällä kertaa ostin nyt tätä, mitä kohta näet tässä valmistuksessa. Tämän maustepussi on tarkoitettu 3 kiloon punajuuria. Ja nyt kun mulla tosiaan on 1 kilo vähemmän, eli mulla on vain 2 kiloa punajuuria, koska ne mahtuu vain ne 2 kiloa tuohon isompaan kattilaan, niin mä oon sitten jakanut ne, ihan punninnut sen pussin määrä. Siinä on 100 grammaa sitä jauhetta, niin mä jaoin sitten 3 osaan tietenkin sen jauhemäärän. Näitä punajuuren säilöntäpussejakin on erilaisia. Joskus mä oon tehnyt sellaisen, missä on niinku 5 kiloon punajuuria. Mutta nyt tässä oli, että 3 kiloon punajuuria ja tässä pussissa on 100 grammaa. Ja todellakin, niin nyt kun mä teen jouluksi näitä rosollia varten näitä punajuuria, niin mä haluan laittaa niihin vähän lisää makua, niin mä laitan sinne laitan neilikkaa ja kaneelia. Sitten tulee tosi ihana makuinen. Mutta ne sopii ihan syötäväksi mullonkin. Mutta lisää mauste on ihan mahtavaa siellä. Ja jos et tykkää niistä kaneelista tai neilikosta, niin jätä pois. Niin sopii ihan hyvin tuo maustepussi siltä näänkin. Ei sinne tarvitse lisätä mitään. Ja sitten mä lisäsin tosiaan myös vähän valkosipulirouhetta.
laitettu kiinni, niin jota vuorokaudeksi huoneen lämpöön ja älä liikuttele tänä aikana. Voit niitä puristella aina pikkuhiljaa, tietenkin kevyesti niin kuin puristaa noita kansia enemmän kiikkut on jo jäähtynyt, mutta se, että sinne tulee sitten se alipaine, ne napsahtaa itsestään noin kansien päällä olevat kohdat ne kiinni ja sinne tulee alipaine tonne säilykepurkkiin, lasipurkkiin ja silloin ne säilyy tosi hyvin. Eli totta kai kun nuo jäähtyy, niin voit käydä vähän kääntämässä lisää noita kansia kiinni, mutta älä kääntele niitä mitenkään tässä vaiheessa. Mä anna olla vuorokausi ihan huoneen lämmössä ja sitten seuraavana päivänä niin laitetaan niihin nimikkokyltit ja viedään kellariin. No niin, nyt on tuotu sitten punajuuri säilyke jouluksi tänne kellariin. Siellä on suolakurkkua, punajuurta on tosiaan nyt tässä ihan kivasti ja vasemmassa reunassa on retiisisipulipikkelsiä. Sitten siellä on kurkkusalaattia. Tosiaan tuossa oikeassa reunassa on suolakurkkua, ihan suolakurkkua. Ja sitten tuossa sen vieressä on maustekurkkua. Jouluksi. No niin, ihanaa. Pikkuhiljaa täyttyy. Ihanaa, kun on kellari. Tykkään. Vai mitä, Vilma? Eikö vaan? Onko kiva? On. Lähdetään nyt lenkille. Joo.